Laita nyt tällä videolle tykkäys, jos sun mielestä perjantai on parempi kuin maanantai. Ihan nopeasti ennen kuin itse video alkaa. Jos se löytyy Instagramiin, niin käykää ihmeessä seuraamaan Instagramissa nimellä d.hawkstrom. Tän lisäksi mut myös löytyy Snapchatti samalla nimellä, eli tosiaan d.hawkstrom. Käykää ihmeessä seuraamaan IG:ssä lisää mut Snapissa, jos teillä löytyy jompikumpi sovellusta vaikka kummatkin. Mä tuun lisäämään osan teistä takaisin Snapchatissa ja myös seuraamaan osan teistä takaisin IG:ssä. Tähän videon alku pikkuinen tietovirta kaikille Minecraftin pelaajille. Kuinka monta timanttia tarvitsee timanttikypärää varten? Onko se A, 2 timanttia, B, 4 timanttia vai C, 5 timanttia? Eli laittakaa kommentteihin teidän vastaus. Kuinka monta timanttia tarvitsee timanttikypärää varten Minecraftissa? Laittakaa kommentteihin vastaus, jos tiedätte vastauksen tähän kysymykseen. No niin, eli morvaa kaikille, jos on Höke täällä. Tervetuloa taas kerran uuden Minecraft-videon pariin. Ja hei, tosiaan tähän videon alkuun todella iso kiitos kaikille uusille tilaajille, koska teitä on tosiaan tullut tässä tämän kuukauden aikana vähän yli 1000 uutta tilaa, joka on oikeasti aivan mahtava. Eli kiitos kaikille teille. Ja jos sä oot uusi mun kanavalla, niin tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on tosiaan Höke, mä teen erilaisia videoita, kuten Minecraft-videoita ja totta kai myös Fortnite-videoita. Jos et sä vielä ole tilannut mun kanavalla, niin tee se viimeistään nyt. Ja muista vielä, mikä tärkeintä, klikata sitä kelloa sen tilausnappulan vieressä, koska jos sitä kelloa ei klikkaa, niin YouTube ei tule ilmoittamaan sulle uusista videoista, joten klikkaa myös sitä kelloa. Se ei maksa mitään, mutta se auttaa mua tosi paljon. Ja jätä ihmeessä tykkäys myös tälle videolle, jos et vielä ole laittanut tykkäystä, mä arvostaisin myös sitä todella paljon. Ja tosiaan tässä Minecraft-videossa tosiaan tehdään taas sitä meidän koronabunkkeria eteenpäin. Tosiaan ollaan tehty tänne kaikkea mahdollista niin kuin tähän mennessä. Tuommoista kouluhuonetta, ollaan tehty farmi, ollaan tehty mun huonetta, tämmöistä vähän niin kuin farmi kautta puutarhahuonetta ollaan tehty, mitäs toi kattoo tossa. Ollaan tehty tänne vaikka mitä, ollaan tehty tämmöistä niin kuin lepot kautta oleskelualuetta, pelialuetta, sepän huonetta, lumouspöytähuonetta, kaikkea mahdollista ollaan tehty tänne. Ja tässä videossa niin kuin yleensäkin aina, niin tehdään taas kerran uusi juttu tänne meidän bunkkeriin. Ja hei, jos sä päästä videolla mukaan tai tähän bunkkerisarjaan mukaan, niin se on todella helppoa. Laita vaan tämän videon kommentteihin ehdotuksia, että mitä tänne bunkkeriin pitäisi rakentaa. Se on siinä, ei mitään muuta. Sun pitää ehdottaa vaan niinku juttua, mitä sun mielestä pitäisi tehdä tänne bunkkeriin, mikä on A, järkevää, ja B, niinku, joka sopii tänne. Eli laittakaa ihmeessä kommenttia, jos teille tulee mieleen vaan ihan mitä vaan. Ei ole mitään vääriä vastauksia, mutta tärkeintä olisi se, että ne on helppoa jo toteuttaa, koska mä en viti käyttää niinku kokonaista videota yhden jutun toteuttamiseen. Joten laittakaa sellaisia kommentteja, mitkä on niinku helppo toteuttaa. Tosiaan ekana voitaisiin tehdä Vekkuli 257 ehdotus, joka on tosiaan tehtäisiin johonkin tänne koirien leikkihuone. Tosiaan meillä on täällä Tartsani, mutta Tartsani on niinku nyt yksin, se on vähän harmillista, joten tehdään tähän johonkin viereen tämmönen koirien pikkuinen niinku leikkihuone. Mä tosiaan tässä mietin vähän aikaa, mihin mä voisin tehdä sen koirien leikkihuoneen, mutta tuli semmoisia lopputuloksia, mä voisin tehdä sen tähän. Ja hei, tähän väliin pikkuinen juttu teille kaikille. Jos haluatte päästä mukaan videolle, niin nyt on todella helppo mahdollisuus siihen. Laittakaa kommentteihin, että millä nimillä mä pitäisi nimetä näitä koiria, koska mä tuun tosiaan tekemään tämmöisen pikkuisen koireen niinku tämmöisen leikkitarhan tai leikkihuoneen tai alueen, niin mä tuun myös pistämään totta kai koiria tänne lisää, joten minkä nimisiä näiden koirien pitäisi olla, että tänne tulee kohta. Laittakaa kommentteihin vastauksia tai laittakaa kommentteihin ehdotuksia niinku koirien nimillä. Pitää blokata kyllä toi vesi, ettei se pilaa tätä meidän basea, tätä bunkkeria ihan kokonaan. Ja tosiaan tullaan kanssa totta kai tekemään myös muitakin ehdotuksia tässä videossa, että tosiaan nää ei ole ainoita, tai tää ei ole ainoa ehdotus totta kai. Et tullaan tosiaan kanssa tekemään farmia eteenpäin, pikkusen tässä sneak peekinä teille. Kattokaa ihmeessä video eteenpäin, jos haluatte tietää, mitä kaikki ehdotuksia me tullaan tekemään tuon farmin ja tän koira-alueen lisäksi tässä videossa. Voitais tosiaan ottaa toi pois tosta toi vähän tiellä. No niin, nyt sillä on liilakaulapanta. Eli tosiaan nää saa ihan vapaasti mennä täällä nää koirat. Tosiaan pistetään kans Tartsankin sillä, että se niinku saa vapaasti mennä täällä. Toivotaan, että se ei lähde pakoon täältä. Ja tosiaan voitais pistää vähän mattoa tuohon. Pistetään vaikka eri väristä mattoa. Pistetään itse asiassa violettia mattoa, koska toi seinä on violetti, niin se sopii ehkä vähän paremmin siihen. Nyt ei pitäisi vaan mennä pois siitä, että mä saan ne matot pistettyä siihen. Noin. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, että mitä tänne koira-alueelle pitäisi tehdä niinku ylimääräisesti, pitäisikö tänne tehdä jotain niinku nukkumapaikkaa, pitäisikö tänne tehdä jotain niinku blokkeja, mitä blokkeja tänne pitäisi pistää, mutta laittakaa ihmeessä kommentteja. Mutta tosiaan pistetään tähän kyltti, Vekkuli 257 ja koirien alue, noin. Tossa on tosiaan taas kerran uusi juttu tehty tänne, tosiaan koko ajan hitaasti, mutta varmasti tämä meidän bunkkeri edistyy, ja tää tulee oikeasti olemaan aivan uskomattoman näköinen, kun tää sit vihdoinkin ja viimeinkin on jossain vaiheessa valmis. Ehkä silloin kun tää karanteeni loppuu, en tiedä, ehkä ennen sitä en tiedä yhtään, mutta kumminkin, kun tää on valmis, niin tästä tulee oikeasti ihan uskomattoman näköinen. Ja mikä parasta, mä tuun julkaisemaan tämän mapin kaikille teille pelattavaksi, niinku muokattavaksi, kun tää on valmis. Ja tää mappi on tosiaan käytössä mun servulla tällä hetkellä, joten jos haluatte päästä munkaan servulle katsoa, minkälainen tämä mappi on ja sillä, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin teidän pelin nimi, niin mä voin laittaa teitä whitelistille, niinku listalle tuohon servulle. Ja tosiaan Sandra laittoi erittäin hyvän kommentin, että tosiaan voitaisiin tehdä kana-aitaus tänne meidän farmille tai tänne puutarha-alueelle. Ja siellä on tosiaan tasan 10 kanaa. En tiedä, että miksi Sandra haluaa just 10 kanaa, niinku tasan tarkkaan 10, mutta laitetaan 10 kanaa tänne pikkuisen kana-aitaukseen. Eli otetaan tosiaan ekana luujauhetta, pistetään tänne vähän tämmöstä niinkun kasvillisuuttakin, ettei tää ihan tyhjää kumminkaan. Ja sit tosiaan voitais kans pistää niitä kanoja tonne. Otetaan tosta luokkana ja tosiaan 10 kanaa, eli tosiaan 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10 kanaa. Tosiaan 10 kanaa meidän tuolla aitauksessa. Se on ehkä vähän pieni aitaus 10 kanalle, mutta ei se haittaa. Annetaan nyt olla siellä. Ja hei, mä päätin, että mä voisin tehdä tänne myös lisää tommosia aitauksia niinku eläimiin varten. Joten laittakaa tonne kommentteihin, että mitä näihin eläinaitauksiin pitäisi tulla. Vaikka lehmiä, hevosia, jotain muita eläimiä. Laittakaa kommenttiin. Pääsitte mukaan videolle, siellä voi olla todella helposti. Että tosiaan mä annan teille kaikille mahdollisuuksia päästä mukaan videolle niinku silleen, että mä teen valmiiksi juttuja. Ja te vaan päätätte, että niinku mitä niihin juttuihin tulee sitten. Että niinku vaikka mä teen aitauksen, niin te päätätte mitä eläimiä niihin tulee. Mä teen huoneen, te päätätte mitä materiaalia siihen tulee, niin edespäin. Et mä annan niinku kaikille teille mahdollisuuden päästä mukaan ja niinku vaikuttaa tähän meidän sarjaan. Koska tosiaan kukaan suomitubettaja ei tällä hetkellä tämmöistä sarjaa tee oikeastaan. Et joskus Bugba esimerkiksi on tehnyt semmoista niinku rakennetaan Creative-sarjaa, mutta tää ei tosiaan ole ihan samanlainen, vaan tää on niinku tämmönen bunkkeri, joka on vähän olennainen tai aika olennainen tällä hetkellä niinku liittyen tohon K-virusjuttuun. Mitä tää meidän seppa on täällä? Hei, suutari tai mikä ootkaan seppä. Mene nyt takas töihin. Vaikka onkin karanteenia tälleen, niin pitää kumminkin tehdä töitä. Ei se raha ilmatteeksi tuu. En mä sillä mistään seisomisesta maksa palkkaa. Meppä töihin nyt siitä. Ai jaa, se on ottamassa niinku lopputiliä vai? Se vaan lähtemässä menee. No, näkyylää. Eikö se tulee vielä takaisin jossain vaiheessa, kun se tietää, että sillä ei ole mitään muita paikkoja, mihin mennä. Mut tosiaan, tästä voitais aloittaa pikkuhiljaa. Oho. Nää kanat on kyllä. No ne saa nyt jäädä tänne. Mä en halua niitä turhaan murhata tosta. Tosiaan, ne saa nyt jäädä tänne. Tähän mä voisin tehdä pikkusen paikan kaloja varten esimerkiksi. Toi kana ei kyllä kuulu tänne. Se luulee varmaan, että mä sanoin kana, kun mä sanoin kala. Mut tosiaan tota, pistetään vähän tohon kvartsiin tohon seinään. Ei oo kumminkaan mikään mutaseinä kyseessä. Se ei hirveästi kestä vissiinkään. Mä vähän mietin, että oisko parempi, että me tehdään tää koko alue niinku tämmöisestä ruohosta tai ruohokuutiosta, vai tehdään me niinku jostain muskikuutiosta tää niinku lattia tähän. Mä vähän mietin, mikä olisi niinku järkevintä. Tosiaan, jos haluatte tietää, mitä tämmösiä tasoitetaan, niin pistätte vaan blokkeja tolleen ja blokkeja tolleen, niin sit se tasoittuu tosta noin. Aika helppoa. Tosiaan, tossa on tämmönen pikkuinen paikka tolle uudelle aitaukselle. Tossa on tota tämmönen pikku vesipaikka, mä en tiedä, mitä mä vielä teen tohon. Ei ole ihan varmaa vielä. Voitte totta kai laittaa ehdotuksia, mitä tohon pitäisi tehdä. Pitäisikö tonne pistää kaloja? Pitäisikö tonne pistää joku delfiini tai jotain, en mä tiedä. Toi ehkä vähän pieni paikka delfiinille. Mä en halusin, että se kumminkaan asuu missään ihan niin kuin ahtaassa paikassa. Mutta tosiaan, tää alkaa edistyä aika hyvin itse asiassa. Tosiaan, mä päätin nyt tähän väliin tosiaan, koska tää on aika vaiheessa kumminkin vielä. Mä päätin, että mä tuun ensi videoon tai ensi bunkkervideoon varaamaan siihen. Mä tuun tosiaan tekemään tän täysin loppuun asti. Ja mä tuun valitsemaan vielä ainakin 3 tai 4 ehdotusta, että mitä tänne meidän kasvipaikkaan tai kasvipuutarhaan tai puutarhaan niin kuin ylipäätänsä tehdään. Ja laittakaa kommentteihin, jos te olette päästä mukaan tähän puutarha-alueeseen, mitä tänne pitäisi tehdä. Pitäisikö tänne tehdä farmi, pitäisikö tänne tehdä uusia istutuksia, eläimiä, jotain muuta. Laittakaa kommenttia. Mä tuun lukemaan kaikki mun kommentit, mutta mä en kumminkaan ehdi vastaa jokaisen jotain. Jos te laitatte kommentin, niin on 99% mahdollisuutta, että mä tuun lukemaan tai niinku näkemään se kommentti, vaikka mä en vastaiskaan siihen. Eli älkää huoliko, mä tuun kumminkin näkemään kaikki mun kommentit ihan varmasti. Ja tosiaan tähän luokkahuoneeseen tai luokkahuoneen viereen, me voitais tosiaan tehdä semmonen pikkunen NS-opettajan huone tai niinku semmonen kanslia-alue, missä on tosiaan niinku puhujan koroke tai se. Mä sain teiltä aika paljon ehdotuksia liittyen tähän tota pikkuhuoneeseen, mikä laitetaan luokkahuoneen viereen, mutta mä en tiedä oikeastaan, minkä niistä mä voisin toteuttaa, koska niinku niistä suurin osa oli semmoisia ehdotuksia, mitkä on niinku aika vaikea toteuttaa niinku näin pienelle alueelle, joten mä päätin, että mä teen tähän vaan tämmösen niinku puhujan korkealueen niin kuin vähän niinku semmosen, ei nyt kumminkaan sali tai semmonen, mutta semmonen niin kuin missä on puhujan penkki tai tommonen, ja sitten on tosiaan niin kuin tuoleja ja tälleen. Et vähän niin kuin, mä en tiedä mikä tämän paikan nimi voisi olla suomeksi. Mä en oikein tiedä hyvää niin kuin suomennos tälle, mut tosiaan niin kuin tähän puhujan korke tai tämmönen näin, että tosiaan tässä on niin kuin tämmönen puhujan korke tai tämmönen. Tää ehkä näyttää vähän enemmän joltain kirkolta. Tän on tarkoitus tosiaan olla semmonen niin kuin missä joku vaikka opettaja tai joku menee tähän eteen puhumaan ja niin kuin muut kuuntelee tossa, tai vaikka rehtori menee tohon puhumaan ja muut kuuntelee tossa vieressä. Mä tosiaan just äsken huomasin, että tuolla kommentissa oli Sisu Salmelan kommentti, joka tosiaan ehdotti tätä puhujan penkkiä tai puhujan tätä korkejuttua, joten shoutout Sisu Salmelalle tästä ehdotuksesta. Tosiaan tää ei alun perin tullut Sisulta tätä ehdotusta, mä tosiaan keksin tän niinku ihan tälleen randomilla, mutta mä huomasin nyt ihan jälkeenpäin, että Sisu oli tosiaan laittanut samanlaisen kommentin, joten Sisu saa nyt tästä niinku krediittiä tai tämmöstä. Tosiaan laitetaan tähän viereen kyltti. Pistetään vaikka tohon. Siinä tosiaan luki Sisu Salmelalla. Ja tosiaan niinku tämmönen puhujan koroke huone. Tosiaan pistetään tohon tolleen. En tiedä, onko toi mikään järkevin nimi tälle paikalle, mutta kumminkin. Ei se haittaa.
Antaa olla tollain. Tosiaan Jonne Sorsa ehdotti seuraavaksi, että voitaisiin tehdä kirjasto johonkin tänne. Mulla tuli erittäin hyvä idea liittyen tuon kirjastoon. Tosiaan me voitaisiin tehdä se kirjasto suoraan tähän yläkertaan niinku tämmöiseksi avoimeksi tilaksi. Eli tosiaan ei tehdä siitä kirjastosta omaa huonetta tai niinku aluetta, vaan tehdä se niinku yhtenäiseksi alueeksi tähän niinku muitten viereen. Se oli mun idea kirjaston kanssa. Ja tosiaan Jonne Sorsa kanssa pisti siihen kommenttiin, että ei ole väliä mitä materiaalia me käytän, joten tehdään nyt niinku random materiaaleista tässä tää. Noin piilos tuolla tolleen. Ja tosiaan että tosiaan tässä voi sit niinku chillalla jotenkin mitä haluaa. Noin, se on ihan hyvä mun mielestä siinä. Tolleen. Noin, tosiaan tosi tämmönen niinku pikkunen kirjastoalue, tosiaan tässä on aika paljon kirjoja ja kirjahyllyjä. Tässä on varmasti luottavaa kaikille. Tosiaan pistetään kans tohon kyltti viereen, joka on tosiaan Jonne Sorsa kirjastoalue. Kirjastoalue, noin. Tosiaan vielä yksi ehdotus. Mut tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Hei, kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka katsoi tämänkin bunkerin tänne loppuun asti. Mä arvostan kaikkia teitä todella paljon. Kiitos vielä kerran kaikille uusille tilaille sekä myös totta kai vanhoille. Tiedätte kaikki ketä ootte, shoutout kaikille teille, te olette mahtavia. Laittakaa tälle videolle tykkäys, laittakaa kommentteihin, mitä tänne bunkerin pitäisi rakentaa. Ja mikä tärkeintä, muistakaa tilata mun kanava ilmoitusten kerralla. Eli kun te tilaatte mun kanava, laittakaa myös se kello päälle. Se on todella tärkeää. Mä en voi stressaa sitä tarpeeksi teille. Se on tosi tärkeää. Eli muistakaa klikkaa sitä kelloa, se auttaa mua tosi paljon. Mutta tosiaan, seuraava Minecraft tai Fortnite video asiassa jokin puolesta. Morjens!